Finnischen Meerbusen versenkte die Luftwaffe 3 Sowjetschiffe. Der versenkten und beschädigten feindlichen Schiffe beträgt 200. Se oli helvetti irti. Kun on helvetti, niin siinä se on. Tallinnan evakuointi, 15 000 ihmistä kuoli tuolla merellä. Sehän on ihan karmea. Et siellä on edelleen tämmöinen niin kuin tutkimaton hylkykellari, missä on historiaa parkissa, jota kukaan ei ole nähnyt. Lahingumüra valjanes. Kõik ümberringi kolises, mürises, lõgises, rappus. Videvikul sõidame reidile. Jääme seekord hüvasti, Helma. Kui saatus tahab, näeme veel kord. Слева борта на нас спикировал самолет, а затем сбросил 3 бомбы. Ein Ruck, die Bomben sind draußen. Sekunden der Spannung. Wie liegen die Bomben? Pigistasin silmad kinni. Hoidsin ninast ja hüppasin vette. Vees käis möll. Seal võitles igaüks teisega oma elu pärast.